Terve! Oi saatana kaikille! Tänään pelataan CSGO. Rentoa pommin purkutehtävää. Mä oon Marianne. Mariannella on hyvä perse. Sisilkarki. Mitäs tässä oottamassa? Vois jo alkaa. Tettee kun tuli pelaa CS. Hyvä. Se ei näy se. Näin. Se kaivo. Tai itse asiassa mä tiedän, koska se olisi tiiveli. No niin. Tästä on. Me mennään kerskojen puolelle. Mites täällä jänkkiellä menee? Mä oon terskojen puolella. Oho, sinne meni se rokkikokki. Aha! Ai! Tuo peli olikin nopea. 7 ja 6 ja nyt tuli 8 voitto. Tää olikin hyvä testivideo. Noin. No, toista peliä ei oteta. Mennään pois. Poistetaan päävalikko. No niin, se on terve. Missä nää pysyy?